Barba perse. Hei! Se saa. Barba. Vekkulia, jotka tekee katkelia. Raplo sekä Pansu katkeli vekkulikon. Hienoinen olen mä, pilvi, taivaalla hiljaa kun pisaroin. No se sun pupunen, se sassa siis. Massu mussu tussukkani murisee se syö sassaas. Alle lapsis ses kakillan level. Ei se sussis minua. Hauninua. Naan. Minä niin perus. Moi ses. Tässä pupu. Penis. Euroika. Keks.